Sitä varten se on. Joo, se on kerran, brother. Silloin kun sä teet kaarmatia. Voi vittu. No niin, että me rahistetaan. Tää on tavallaan saada. Tää. Ja se tosi loukaa, tosi karstaa, te kari jengi tulaa taustalla. Joo, eilähän oli. Oi, oikein. Tekisiköhän nää täällä kanssa? Joo, se voi olla, kun pääkätään sanoa, että on niin, kun haetaan hotellin tuolla. Ropaikaan saa tekee. Mitäköhän kertoo kaupungille? Siinä on paljon nähtävää. Voisi kamattaa? Joo. Mut silloin sä joudut kyllä Suomessa heti kentällä testiin. Nimenomaan mä haluan päästä testiin. Mäkin, koska sit sä joudut kuitenkin 72 tuntia, niin sä joudut kuitenkin testiin. Niin, ei se tavallaan muuta mitään. Niin. Jos on jossain Helsinki-Vantaalla jonossa. Ne on nimittäin välillä ollut Helsinki-Vantaalla aika pitkiä ne testijonot. Ja sulle esimerkiksi ei ole tarpeeksi aikaa. No ei, en mä sitä niinku ajattele. Please during the photographation use your mask properly. Thank you. This is the code. Вот он, хай сенсу буква «Ай». Mä oon silleen periaatteessa, että
И кого? Охьям Павло. Номер 20. Павло. نادي بلجيكا في محمد بن سهل وفنلندا تطمح لتحقيق انجاز كروي غير مسبوق Thank you.
jätkä aina oikein, kun rinki on täynnä. Jos tulee munaus, jättäkää yksi väli. Ja lähti, eka omille, eka omille. Sen jälkeen se on sinne oikein. Mä näen tee mihinkään. Okay.
Там подтягивается, если там первое получается, то там еще и пушки.
Tällaiset, joo, ja sitten on tosi tällaiset ohuja. Niin nähdään, että se on
No, en mä silleen. En mä käsitys. Et Anteeksi, missä te pystytään? Loistavaa!